Nyt tehdään sitten näppärä makkarakeitto. Mulla on vesi täällä kiehumassa, noin litra vettä. Ja lisätään sinne joukkoon sitten yksi tällainen annosliemivalmiste. Saadaan se hyvä lihan maku ja ei tarvitse käyttää mitään natriumglutamaattia ja muita aromivahventeita, vaan päästään niin kuin hyvällä perinteisellä lihan maulla. Laakerilehteä, maustepippureita. Tämän jälkeen sitten laitetaan tällaisia perunakeittojuureksia. Tässä on hyvä esimerkki nyt tuotteesta, kun haluat tehdä helpolla ja nopeasti tehdä sitä keittoa, niin täällä on perunat ja kaikki keittojuurekset valmiina. Aika useinhan on pelkkiä keittojuureksia, mutta tähän nyt yhdistetty myöskin se peruna mukaan. Koko pussi tänne vaan. Ja tämän jälkeen sitten lisätään makkarat, mutta mä teen vähän lisää makua nyt paistamalla niihin makkaroihin, pieni tämmöinen pinta, niin silloin saadaan kivampi aromi tähän makkarakeittoon. Nyt on makkarassa kaunis väri pinnassa ja tämä on samalla tavalla ruskista, että kun teette makkarakastiketta, niin saadaan niin kuin tämmöiseen perinteiseen makkaraan myöskin vähän lisämakua. Monihan voi tekee niin, että laittaa tänne keitejoukkoon vähän pekonia esimerkiksi. Sekin tekee erittäin hyvää tuommoista paahtunutta savuaromia. Lisätään reilusti persiljaa, tarkastetaan vielä suolakeitosta ja tämän jälkeen niin tämä keitto alkaa olla valmis. Laitetaan keitto tuohon kulhoon ja laitan tuossa kaverille kanssa, molemmat pärjätään. Ruokajuomaksi sitten hyvää piimää, joskus tällainen kylmä piima maistuu vaan niin hyvältä. Ja totta kai hyvä ruisleipää. Huomenna tehdäänkin sitten pastaa ja jälkiruokana meillä on sitten mustikasta sellainen herkullinen juttu. Nähdään huomenna, moi moi! Continued.